Käytetään GeoGebraa laskimentavoin CAS-ikkunassa ja tuossa jo valmiiksi esimerkki tehtävä 13.8 ja keskitytään lähinnä nyt tuon laskun suorittamiseen, ikään kuin tämä olisi laski, jolla näppäillään. Niin CAS-laskennassa kätevintä on määritellä nuo muuttujat, eli ominaislämpökapasiteetti C. Käytetään kaksoispiste yhtä kuin merkkiä tuon sen jälkeen ja sitten kirjoitetaan 4.19 kertaa 10 hattu 3, tässä 3, ja tosiaankin piste tuossa desimaalipilkku 3. Tarkista lauseke syöttää sen juttujen tuonne muistiin ja samalla voi tarkistaa tuon oikeellisuuden, että se on oikeassa. Tehdään muiden muuttujien määrittely samaan tapaan. Teltta kirjainta nyt en tässä rupea etsimään ja kirjoitan vähän kömpelöksi teltta T. Nyt meni vikaan, niin peruutetaan tuo. Ominaishöyrystymislämpö R. Aika. Tuntuu tietysti turhalta, kun se on yksi kirjoittaa, mutta jos muuttaa arvoja, niin se voi tehdä täällä klikkaamalla tuota määrittelykohtaa ja laittamalla vaikka 2 sinne ja tarkista lauseke ja se muuttuu 2. Mutta palataan siihen ykköseen. Teho lopulta tuohon 6. riville. Nyt pelkkä yhtäisuusmerkki P on jaettava C kertaa M kertaa T. Tämä tietysti pitää kirjoittaa just samalla tavalla kuin tuossa yläpuolella on kirjoitettu. R kertaa M ja jaettava on valmis jako T:llä. Tarkista lauseke ja sitten tulosta likiarvon vasemmalta puolen likiarvon toiminnalla. Tuo on siis watteja ja siitä tosiaankin likiarvo 6.4 gigawattia kirjoitetaan sen tuon tekstikenttänä tuohon piirtoalueeseen. Eli klikataan piirtoalue aktiiviseksi ja otetaan sieltä lisää teksti. Näin.